Moi, mä oon Jarko Taivasmaa ja usein ihmiset kysyy kursseilla ja muissakin yhteyksissä, että hei, miten siellä arjessa voisi olla enemmän läsnä? Ja mindfulness-lähteissä niin puhutaan sellaista kuin epämuodolliset harjoitukset. Eli sellainen niin kuin tässä hetkessä voisi sanoa aistittavan todellisuuden huomioiminen. Eli jotain sellaista, mikä ei vaadi mitään erityistä aikaa, ehkä sekunteja siellä täällä, hyvin helppoa, voidaan yhdistää erilaisiin muihin toimintoihin. Ja tää on jotain, mitä me voidaan jokainen missä tahansa hetkessä tehdä. Ja yksinkertaisimmillaan tää on sitä, että mitä me nähdään, todella nähdään niitä asioita siinä ympärillä ja yksityiskohtia, kuunnellaan ja sitten myös tunnustellaan, miltä kehossa tuntuu, miten se hengitys kulkee, miltä hartioissa tuntuu, voisiko ne olla vähän rennommat. Eli sellainen niin kuin yleinen kehossa oleminen ja kehon aistiminen ja sitten tietenkin ehkä haistaminenkin. Sitä ehkä vähemmän sitten tulee arjessa mahdollista tehdä, mutta kuitenkin ei olla näissä aisteissa läsnä ja tulla pois sieltä ajatuksiin uppoutumisen tilasta. Ja tämä ei ollenkaan monimutkaista, mutta usein se haaste vain on se, että me ihmiset unohdetaan tehdä tätä. Ja yksi tapa, jos me halutaan tuoda joku uusi tapa meidän elämään, tai tässä tapauksessa uusi tapa huomioida elämää, niin on se, että me liitetään se johonkin olemassa olevaan toimintaan. Ja nyt jos joku henkilö haluaisi alkaa käyttämään hammaslankaa, eikä olisi ennen käyttänyt, niin kaikkein helpointa on yhdistää se jo johonkin olemassa olevaan tapaan. Eli tässä tapauksessa hampaiden pesuun hammasharjalla. Ja tämä on ehkä kaikkein helpointa sen sijaan, että hammaslankaa pitäisi käyttää satunnaisella hetkellä päivän aikana tai aina kello 12 tai aina kello 6. Niin on helpompaa liittää se johonkin jo olemassa olevaan tapaan. Ja nyt mä ajattelin 3 sellaista tapaa, mihin me voitaisiin hyvinkin liittää näitä läsnäolon hetkiä ja tätä aistittavan todellisuuden huomioimista. Jotain sellaista, mitä meillä tapahtuu arjessa keskimäärin joka päivä. Eli ensimmäinen on kävely. Eli kun kävelee, niin huomioi, miltä jaloissa tuntuu, jalkapohjissa, miten se hengitys kulkee ja havainnoi sitä aistittavaa ympäristöä siinä. Ja aika yksinkertaista voi päättää, että nyt ottaa viikon ajanjakson ja viikon ajan pyrkii aina huomioimaan tätä kävelyä ja mitä siinä kävelyn aikana tapahtuu ja mitä ympärillä on havaittavissa. Tämä on yksi hyvä. Ja tässä voi ottaa myös sillain, että voi jotenkin aamulla aina kun herää, niin päättää, että tänään mä huomioin tätä kävelemistä, mutta yksi on se, että ottaa myös tiettyjä kohtia. Että vaikka aina kun kävelee kotiovelta bussipysäkille tai autolle ennen kuin lähtee töihin, niin siinä hetkessä on erityisesti läsnä. Tai vaikka työpaikalla tietty käytävä, aina kun sille käytävälle tulee, niin huomioi siinä. Tai tietyt portaat, tai aina kun menee koiran kanssa ulos, tai mikä ikinä, että ottaa myös tällaisia niin kuin ihan täsmällisiä hetkiä. Sitten toinen, mitä meidän arjessa tapahtuu, niin on syöminen. Sen sijaan, että vaan syö, niin todella hetkittäin aistii, että miltä se ruoka maistuu tänään, miltä se tuntuu siellä suun sisällä, entä miltä se tuoksuu se ruoka. Myös tulee samalla läsnä sinne kehon aistimuksiin muuten, että tuntee miltä se tuoli tuntuu siinä ja miten se hengitys kulkee siinä syödessä. Eli ei pelkästään tämä itse asiassa syömisprosessiin liittyvä läsnäolo. Sitten 3, mitä on arjessa, on tietenkin vuorovaikutus. Eli voi ottaa taas tiettyjä hetkiä, esimerkiksi tietty kokous tai muu kahvipöydän ääressä oleminen työpaikalla tai jotain muuta. Siinä tunnustelee, miltä se keho tuntuu siinä nojatuolia vasten. Sitten voi huomioida jalkapohjaa lattia vasten, miten se hengitys kulkee. Ja ennen kaikkea se ehkä olennaisin se, että kun joku ihminen puhuu, niin on rennosti siinä ja todella
katsoo, kuuntelee, huomioi sitä ihmistä. Ja tämä on kolmas oikein hyvä, mikä voi ajatella, että se voi parantaa jopa niitä ihmissuhteita monella tavalla. Ja näistä voi valita yhden ja lähteä sitä viemään, tekemään, leikittelemään sen kanssa viikon, viemään sitä arkeensa. Ja sen jälkeen sitten seuraavalla viikolla voi valita toisen. Ja ehkä mahdollisesti kolmannen. Ja kun näiden kanssa on leikitellyt, niin jossain vaiheessa se käy hyvin luontaiseksi se, että hetkinen, että itse asiassa arki on täynnä. Jokainen hetki on mahdollisuus tulla tähän hetkeen. Ja nyt kun me ollaan jotenkin toimintojen kanssa treenattu, niin sitten se käy luontaisemmaksi. Jos sä tykkäsit tästä videosta, niin ihmeessä peukuta tätä. Sit voi myös subscribata, eli liittyä tämän kanavan tilaajaksi. Ja ei muuta kuin toivotan oikein hyvää tätä hetkeä ja hyviä läsnäolon hetkiä sun arkeessa.